Hostikka. Lingman pyytää koko ajan palloa siinä takamistossa. Hostikka hakee omaa ratkaisua. Laukoo vihaisesti ja laukoo maaliin! Nyt sitten uppoo Christian Joensenille. Hivenen helposti. Sillä ei ole väliä. Tilanne on 3-0. Kalle. Hostikka laukoo hyvin ja laukoo todella tyylikkään maalin! Se on 5-0! Sieltä lähtee sitten O'Shaughnessin pitkä heitto, kuten olettaa. Saattaa ja ensimmäinen tilanne ja ensimmäinen maali! Santeri Hostikka avaa tämän kauden osalta maaliin teon! Ja kulmapotku ja anteeksi O'Shaughnesille pitkästä heitosta. Näistä aika harvoin maaleja kapin ja nyt se menee myös perille. Hostikka kääntää keskelle. Ampuu pallon maaliin! Neves on suurissa vaikeuksissa. Kotikentällään tässä kauden avauksessa. Klubi näyttää suuruuttaan heti.